Hei, olen Jari Kenttämaa ja toimin Rovaniemellä urheiluhierojana. Ja valmistuin Rovaniemen Santasportista urheiluhierojaksi kesäkuussa 2016. Ja tulin nyt esittelemään teille tästä aikidosta, omasta harrastuksesta. Ja olen tosiaan harrastanut aikidoa 2013 syyskuusta lähtien, eli noin reilu 3 vuotta. Ja aikidossa minua tosiaan viehätti se, että siinä ei kilpailla. Ja tietysti siinä voi graduoida ja siten mitata menestystä tai kehitystä niin kuin aikidokana. Ja näin. Onegaishimasu. Onegaishimasu on se terveys, mikä kuuluu aikidoon aina treenin aluksi, eli tahdon otella. Tarkoittaa japaniksi, että tahdon otella, harjoitella vilpittömästi sen harjoittelukumppanin kanssa. Joo, eli se miksi minä harrastan aikidoa on siinä, että mielestäni se on monipuolinen laji. Eli siinä käytetään kehon molempia puolia. Verrattuna joihinkin muihin kamppailulajeihin siinä korostetaan enemmän toista puolta. Ja sen puolesta tykkään käyttää tai harrastaa aikidoa, että siinä tulee monipuolista liikettä selkärangalla ja rintarangalla. Ja sitten tietenkin ne ukemissa, eli se on ukemi, on semmoinen hallittu kaatuminen, niin siinä tulee pieniä iskuja ja siinä luusto myös saa samalla sitä liikuntaa ja semmoista, mikä auttaa sitä luustoa kehittymään. Eli tykkään aikidossa siitä, että se lisää kehon liikkuvuutta ja auttaa kehoa palautumaan, kun siinä tulee semmoisia dynaamisia venytyksiä rintarangalle ja tietenkin myös selkärangalle. Eli samalla kun rintaranka venyy, niin siinä saa myös venytystä sitten rintalihakset, pienempi rintalihas ja isompi rintalihas. Ja tietenkin sitten samalla kun tulee selkärangalle venytystä ja kiertoja, niin samalla sitten saa tuo iso selkälihas venytystä ja myös muut selän lihakset, niin sillä pidän tärkeänä, koska vaikka verrattuna painonnostoon, niin siinä tulee yhdensuuntaisia liikkeitä niin paljon, niin sitten se kuormitus kasvaa lapaluiden ja keskiselän alueella. Ja taas aikidossa, kun tulee kiertoliikkeitä, niin se parantaa sitä liikkuvuutta siellä nikaamissa myös siinä samalla. Minun nimi on Petri Särkisaari ja olen harjoitellut aikidoa yli 25 vuotta ja tämänhetkinen vyöarvo on 400. Aikidon toi 91 vuonna Hannu Reinikoski Rovaniemelle pitämällä täällä näytöksen ja tälle ensimmäiselle peruskurssille muun muassa itse osallistuin mukaan ja siitä asti ollaan oltu aikidon parissa. Aikidon lajina oikeastaan sen tyyppinen, että ensinnäkään siinä ei kilpailla lainkaan ja sitten meillä ei ole mitään sääntöjä, jotka rajoittaa harjoittelua ja kehittymistä. Ja ennen kaikkea nämä terveysvaikutukset, mitkä aikidossa on, eli aikido pystyy hyvin harjoittelemaan läpi elämän. Ei ole olemassa mitään kiinteitä tavoitteita esimerkiksi vaikka 35 vuoteen, jolla ollaan uran huipulla, vaan aikidoa voi katsoa ihan puhtaasti koko loppuelämän poluksi. Eli lajia pystyy harrastamaan hyvinkin vanhana ja ei ole tosiaan ikään sukupuolen katsomatta mitään rajoitteita. Kiitos. Eli aihamni, kataite, dori, ikkio, omote ja ura. Eli omote tekniikka tehdään tämän hyökkääjän kehon etupuolelle ja ura tehdään tämän hyökkääjän kehon takapuolelle. Eli tällä liikesarjalla tekniikan suorittaja, eli nake, vie tämän hyökkääjän, joka on uke, niin maahan tietyin liikesarjoin ja pitää tämän hyökkääjän siellä maassa, tavallaan lukitsee sen sinne maahan ja pystyy rauhanomaisesti neuvottelemaan siitä sitä tilannetta eteenpäin. Ja se, miksi tosiaan tahdon tuoda tämän liikkeen esille, on siinä, että tässä liikkeessä tulee tietynlaista kiertoa tuonne selän lihaksille ja samalla tietenkin myös rangalle, selkärangalle. Ja tosiaan sitten siinä lopussa, kun tehdään myös se rannelukko, niin tulee venytystä käsien tai käden ja ranteen koukista ja taivuttajalihaksille. Ja tietyssä vaiheessa myös rintaranka
ja rintalihakset saapii venytystä. Mielestäni se on tosi hyvä monipuolinen liike kehon kokonaisen toimivuuden, niin kuin yläkehon kokonaisuuden kannalta ja sen toimivuuden kannalta. Joo, eli Aihamni, Katadedori, Shihonake, Omote ja Ura. Eli tällä liikesarjalla Nake saa vietyä tietyin liikkein uken eli vastustajan tai hyökkääjän maahan ja pystyy siellä rauhoittamaan tilannetta. Eli tässä liikesarjassa mielestäni tulee hyvä venytysliike latissimus dorsille ja samoin myös käden ojentajalihakselle eli kolmipäiselle ojentajalihakselle. Ja tietenkin samalla myös tässä liikkeessä venyy iso ja pieni liereä lihas. Niin siinä mielessä tämä on tosi hyvä ja monipuolinen liike yläkehon toimivuuden kannalta, joka voi toimia niin kuin palauttavana ja dynaamisena liikkeenä monille muille lajeille. Minä olen Aleksi Autti ja Aikidoa olen harrastanut yhteensä noin 7 vuotta nyt. Tällä hetkellä mulla on toinen kiuhu ja ykköskiuhun harjoittelen kovasti. Aikidoa harrastan, no ehkä tämä enemmänkin kuin harrastus, että mulle Aikido nyt niin on semmoinen niin ehkä loppuelämän harrastus niin sanotusti, että kyllä tämä enemmän periaatteessa on vaan harrastus, mutta on tämä enemmänkin semmoista täydellistä kaiken niin kuin arjen unohtamista sillä tavalla tatamilla. Ja kaiken sen niin kuin fyysisen lisäksi niin myös silloin pää tyhjenee aivan hyvin täällä tatamilla. Suosittelen Aikidoa kyllä kaikille, jotka tykkäävät vähän pehmeämmästä budolajista. Eli vähän pehmeämmästä tavasta ehkä harrastaa jotain budolajia. Eli silloin kun harjoittelija aloittaa Aikidon, niin ihan perus yöarvo on se 6. kiuhu, mitä ensimmäisenä lähdetään hakemaan siitä. Mennään aina 5., 4., 3., 2. ensimmäisen kiuhun, jonka jälkeen sitten aletaan harjoittelemaan ensimmäistä dan-arvoa, eli ensimmäistä mustaa vyötä, mikä tarkoittaa, että se on opettaja-arvo. Ja siitä eteenpäin tulee ensimmäinen, 2., 3. ja 4. dan, ja siitä eteenpäin ne dan-arvot sitten myönnetään. Jos Aikido kiinnostaa, niin aina kannattaa tulla kokeilemaan ja katsomaan. Tämä on vähän semmoinen laji, että tästä nimenomaan ei voi tietää, mitä tämä on ennen kuin sitä itse kokeiluttaa. Joo, eli tervetuloa tosiaan tutustumaan tänne Erkkilän Kujan 4 täällä Rovaniemellä, niin täällä harjoitellaan Aikidoa tiistaisin, keskiviikkoisin, perjantaisin ja sunnuntaisin, niin voi tulla mukaan osallistumaan ihan teepaat ja verkkarit jalassa ja tosiaan voi tulla tietenkin myös tutustumaan tuohon ja seuraamaan meidän harjoituksia, että sitä kautta pääsee sitten mukaan tiimellykseen. Sillain mukava laji kyllä omasta mielestä kyseessä ja monipuolinen kuntoilumuoto ihan tämmöiselle perusliikkujalle. Ja turvallinen siinä mielessä, että edetään aina sitä mukaan, miten sitten kehittyy itsekin siinä oppiessani. Näin.